Ensimmäinen erä, Aalto syöttää 0-0. Vaihto 1-0. Alle. Vasen 2-0. Alle. 3-0 oikealta. Neljän olla vasen. Antti Rikkettä 6. Alle. Vaihto 1-4. Alle. Vaihto 5-1. Kuusi yksi vasemmalta. Vaihto 2-6. Alle. 3-6 vasen. Oikealta 4-6. Viis kuus vasen. Yli. 7-5 vaihto. Alle. 8-5 vasen. Vaihto 6-8.
7-8 vasen. Alle. Vaihto 9-7. Vaihto 8-9. Pallo. Vaihto 10-8, eräpallo. Erä äijänen 11-8. Toka erääjänä johtaa 1-0. Piste. 1-0 vasen. Kaksi nolla oikea. Kolme nolla vasen. Viis nolla vasen. Kuus nolla oikealta. Seitsemän nolla vasen.
Alle. 1-7 vaihto. Alle. Vasen 2-7. Vaihto 8-2. Ysi 2 vasen. Alle. Oikealta 10-2 eräpallo. Erääjän 11-2. Miko johtaa 2-0, kolmas erää. 0-0. Vasen 1-0. Vaihto 1-1. Vaihto 2-1. Vasen 3-1. Vaihto 2-3. Alle. Vaihto 4-2. Vaihto
Vasen 5-2. Vaihto 3-5. Vasen 4-5. Vaihto 6-4. Viiskuus. Vaihto 7-5. Vaihto 6-7. Vaihto 8-6. Vasen 9-6. Oikea 10-6, matsipallo. Oli oikein. Ottelu Äijänen 3-0.